Tervehdys. Katarsis tässä. Seuraavassa tarina siitä, miten nujersin diabeteksen. Tarina on hyvin henkilökohtainen, eikä se ole hoito-ohje. Jokaisen on löydettävä oma tiensä parempaan terveyteen. Minulle se kävi näin. Otetaan osa 1. Sairastuminen. Sain kakkostyypin diabeteksen diagnoosin vuoden 2002 lopulla. Siihen aikaan mä sauvakävelin enemmän kuin koskaan, vähintään kerran päivässä. Se ei estänyt diabeteksen syntymistä. Perheessä oli noudatettu melko tarkkaa ravintosuositusta, mutta sitten pullat, piparit, jäätelö, ehkä olutkin taas maistua liikaa. Myöhemmin ymmärsin, että ei ne terveysruuatkaan, ruisleipä, kaurapuuro, tuore mehu, ei ne ole yhtään pienemmässä roolissa, kun puhutaan diabeteksen kehittymisestä. No, lääkäri määräsi diabetekseen pillereitä, en muista ihan mitä, todennäköisesti jotain metformiinityyppistä kamaa kuitenkin. Vähän myöhemmin iski työttömyys, johti masennukseen ja sitä hoidettiin Zoloftilla, siis samaan aikaan kun oli tämä diabetes päällä. Mä kulin yhden kesän tai kevään zombina, sitten sain siitä tarpeekseni ja olin sitä mieltä, että pakko luopua lääkkeestä, siitä masennuslääkkeestä ja selvitä vaan muuten, koska se olo ei ollut minä. Sitten mä löysin töitä, sen jälkeen muodostui ongelmaksi, mä en jaksanut töissä ruokataukoon saakka syömättä. Iski hypoglykemia, eli liian alhainen verensokeri, ja se alkoi vaan pisuttaa. Aamusi kahvitunnilla oli haukattava jotain, vaikka pulla, että jaksa sitten siihen ruokatuntiin. Lenkillä oli pidettävä aina varapanaani taskussa, se oli aika mielenkiintoista. Ei sitä tullut lenkillä syötyä, mutta se oli mukana, koska se hypoglykemia oli niin pelottava tilanne. No sitten jossain vaiheessa lääke vaihdettiin avandametiin, kun mä valittelin tästä hypoista ja sitten mä pääsinkin eroon niistä silleen, että normaali ruokarytmi piti sen sitten niin kuin kurissa. No sitten meni monta vuotta ja diabetes pysyi siellä taustalla melko hyvin tasapainossa. Sitten multa leikattiin toinen kilpirauhasista 2006, kun se alkoi kasvattaa struumaa, tuli silleen, ettei paidat mahtunut enää kaulukset kiinni. Päätettiin se leikata ja leikkaus onnistui hyvin, mutta sen jälkeen rupesi painoa tulee lisää. Helposti semmoinen vähän yli 2 kiloa vuodessa, enemmänkin varmaan. Kilpirauhasen vajaatoiminta ei koskaan diagnoisoitu, mutta ilmeisesti se yksi kilpirauhan ei enää jaksanut hoitaa kahden kilpirauhasen hommia. Sitten täytyy tietysti muistaa, että mä kuulun tämmöiseen viluseen sukuun, että ilmeisesti suvussa on jotain pientä rasitusta tämän kilpirauhasen kanssa. No syksyllä 2010 ja mä olin tullut vaiheeseen, jossa mä laahustin työpaikan käytäviä. Mä olin lihava, mä olin masentunut, rappusia ei voinut käyttää, polvet tuntuvat ärtymän, pakko mennä hissiin. Työtehtävät mä pystyin hoitamaan, koska sen verran pystyi keskittymään, mutta ei siinä ollut mitään semmoista työn iloa, että olisi niin kuin halunnut tehdä jotain oikein tuloksia. No sitten pikkasen ennen joulua 2010 työterveyslääkäri totesi, että sun diabetes on nyt vedennyt vähän turhan pitkälle. Hoitaminen ei ole tarpeeksi tehokasta, vaihto lääkityksen Janumettiin, kun siihen saakka tulee Savandamentissa oli ollut maailmalla todettu vakavia haittavaikutuksia ja sen itse asiassa lääkkeen käyttö kiellettiinkin Suomessa. Paino oli tässä vaiheessa kivunut yli 115 kilon, en tiedä tarkkaan, kun en ei oikein kiinnostanut punnita, mutta mä olin silloin aika iso. Paistosokerit oli karanneet. Lääkäri ehdotti mulle yksinkertaisesti, no niin, sitten aletaan piikittää insuliiniin, syömään statiineja ja verenpainelääkkeitä. No, siinä vaiheessa mä pyysin lisäaikaa miettimiseen. Mitäs hittoa tämä tämmönen tarkoittaa? Tämmönen kasa lääkkeet lisää,
on diabeteslääkitykseen. Se tarkoittaa, että lääkärin mielestä olen aika pahas pulas. No sitten mä jouluman ajan roikuin netissä, mun oli pakko saada selvää, mistä tämä sairaus johtui, mitä sille voisi tehdä. Sitten kun mä löysin netistä sopivia vihjeet, niin ei muuta kuin kirjastoa etsimään kirjoja ja lueskelemaan sitten niitä. Siihen se joululoma meni. Mulla on aika rankka sukurasitus. Äidillä ja isällä oli tuohon aikaan diabetes insuliinihoidolla. Samoin iso äidillä oli ollut diabetes. Isän veli oli vahvasti diabeettinen. Tauti vei ensin näön, sitten liikuntakyvyn. Diabeteksen liitynnäistaudit, eli sokeutuminen ja amputoinnit, ei oikein innostanut. Pitää keksiä jotain parempaa. No sitten mä lukasin uudestaan myös Diabetesliiton oppaat. Ne oli tuntunutkin vähän aikaisemmin hankalit, kun en oikein ymmärtänyt, mitä oltiin tehty väärin. Nyt kun mä tarkastin asiaa uudestaan, niin niiden mukaan ruokavaliohoito ja liikunta auttaa. No, mä muistin jotenkin, että mä liikuin aika paljon silloin, kun mä sairastuin. Ja sitten mä tajusin, että se suositeltu ruokavalio oli oikeastaan se, mitä me noudatettiin. Eli siis suositu ruokavalio oli tehnyt minut sairaaksi ja lihavaksi. Mä löysin netistä Antti Heikkilän sivut. Aika räväkkää tekstiä, mutta monet asiat oli loogisia. En puutu nyt politiikkaan. Hänen näkemyksessä diabeetikolle sopivasta ruuasta oli tyystin erilainen kuin Diabetesliitto. Kirjastosta mä löysin myös Antin Hyvän olon keittokirjan, ahmin sen läpi. Ja sitten mä löysin myös netistä karppausinfon ja siellä vertaustukiryhmän. Siellä oli valtavan paljon asiaa karppauksesta, eli tämmöisestä diabeteksestä ja yleensä lihavuuden hoidosta, ruokavalioon. Ja sitä tuli armottomasti opiskeltua ja käytännössä varmaan luin kaikki se viestit, mitä siellä siihen saakka oli. Niin kuin tällä yleisellä puolella, missä data on, niin sieltä läpi. No sitten, miten mä nyt sitten tervehdyin? Mä olin ehkä lukenut ensimmäisen kolmanneksen siitä Heikkilän kirjasta, kun mä rupesin ymmärtää, että mikä mättää, mikä tässä on pielessä. Ja se on se, että me saadaan ruuasta aivan liian paljon hiilihydraatteja, sokeria, tärkkelystä ja aivan liian vähän rasvaa. Tämä liika hiilihydraatti nostaa insuliinia, sitä kautta verensokeria ja sitten se pysyy korkeana aivan liian pitkään. Mitä hitaampia hiilihydraatteja, niin sen kauemmin. Korkea insuliinitaso pyrkii säätelemään verensokerin normaaliksi, sehän on se tehtävä. Mutta sitten sillä on toinen tehtävä. Se myös varastoi syödyn ravinnon rasvasoluihin ja estää sen käyttämisen energiaksi. Nämä suositellut lyhyet ateriavälit vielä vahvistaa tätä ilmiöä. No sitten mulle selvisi, että rasva yksinään, siis jos vaan syö rasvaa, niin se ei nosta lainkaan insuliini käytännössä, eikä verensokeria. No tämähän nyt sitten tarkoittaa sitä, että on pyrittävä ravintoon, jossa on minimimäärä hiilihydraatteja. Ja toisaalta kun energiaa on pakko saada se pari tuhatta kilokaloria päivässä, niin rasvaa pitäisi olla niin paljon, että nälkää ei enää vaivaa. Proteiinikin tarvitaan, koska sillä rakennetaan sitten uutta lihaksistoa ja luustoa ja elimistöä, joten sitä tarvii myös olla. Mutta mä luulen, että proteiini oli syöty siihenkin saakka riittävästi, joten en usko, että siinä olisi ollut, silloin en uskonut, että siinä on suurtakaan ongelmaa. Eläinrasva ei pelottanut. Meillä syötiin aina lihaa ja rasvasta, porsasta ja kaikkea muuta. Ei kauhean paljon, kun ei. Mutta että kuitenkin voita käytettiin paljon sekä ruoanlaitos että tietysti myös leivän päällä. No nyt tässä kun omassa taloudessa oli ollut, niin silloin tämä valitettavasti nämä floorat ja muut semmoiset kasvirasvamargariinit tuli myös käyttöön. Niitä olisi pitänyt osaa välttää. No sitten,
tämä kaikki opiskelu, mitä mä tein sen joulun aika, johti siihen, että uuden vuoden aamuna 2011 kaikki muuttu. Hyvästi makeiset, makeat mehut, tuoremehut, hedelmät, hillot, marmelaadit, piparit, kakut, pullat, kääret, tortut, leivät, makaroni, pasta, pizza, peruna, kaikki kevyttuotteet, kaikki limut, makeat jogurtit, sipsit ja popparit. Karmeita eikä. Sniff, ei enää edes makaronilaatikkoa tai ruisleipää. Miten tästä voi selvitä? Mitä jää jäljelle? Mitä enää voisi syödä? Onhan näitä vielä. Kaikki lihat, kaikki eläinrasvat, kala, broileri, juustot, kuohukerma, smetana, oliiviöljy, maanpäälliset vihannekset, kukkakaali, parsakaali, valkokaali ja siitä tehty hapankaali, tomaatit, kurkut, munakoisot, kesäkurpitsa. Kyllähän sinne syötävää jää. Sitten alkuun käytettiin myös täysrasvasta majoneesia, muistaakseni reaalia, mutta ongelma oli vain siinä, että sitten kun selvisi, että siemenöljyt, eli rypsit, rapsit, aurinkukka ja muut tämmöiset öljyt, niin ei oikeastaan ole ihmisen ravintoa, niin sen syönti sitten jäi. Kookosöljy ja kookosrasvaa monet syö, mutta siitä ei tullut mulle suosikkia tai koko perheelle, koska siinä on turha voimakas aromi. No, karppauksen perusohjehan on yksinkertainen. Syö vähähiilihydraattista, runsasrasvaista ja kohtuuproteiinista. Oikea ruoka. Oikea ruoka ei tarvitse mainosta. Siinä ei tarvita olla värikästä laatikkoa, siinä ei tarvitse värikästä pakkausta. Näkee heti, että tämä on ruoka. Kun sä menet kalatiskille tai lihatiskille, niin sä tunnistat, mikä on ruoka. Mutta jos sä kävelet piparihyllyyn, niin siellä on vaan kauniit laatikoja. Missään niistä ei ruokaa. No sitten toinen ohje on, että syö vasta, kun tulee nälkä. Ja lopeta, kun olet kyllänen. No tää onkin hiilihydraattia syöneelle ihmiselle vaikea asia tunnistaa. Mikä on oikea nälän tunne? Mikä on oikea kylläisyyden tunne? Hiilihydraattiruoalla oli tottunut siihen, että nälän tunne johtuu verensokerin nopeasta putoamisesta ja kylläisyyden tunne tarkoittaa lähinnä ähkyä. No, sitten tässä vuosien aikana on oppinut tämän karppauksen yhteydessä, että oikea nälkä tulee silloin, kun keho kaipaa ravinteita ja energiaa ja vastaavasti kylläisyys tulee, kun niitä molempia on saatu tarpeeksi. No nyt tällä teollisella lisäaine, jauho, sokeri, kasvisrasvaruoalla, niin siinä on semmoinen pieni ongelma, että energiaa tulee, mutta ravintoita ei juuri ollenkaan. Eli ravinteet jää liian vähälle. Keho huutaa lisää ruokaa, kun nyt ravinteet ei kuulu. Energia on täytetty ajoit sitten. Mutta keho ei anna aivoille kylläisyyssignaali ennen kuin se ravinnetarve on täytetty. Ja siksi tulee syötyä liikaa. Ähkyy saakka. Tai sitten pitää olla ihan tolkuton itsekuri, ei mulla. No, karppausruoka tai tämä vähähiilihydraattinen ruoka tai nykyisin ketoruoka, niin siinä otetaan ravinteet runsaasti, jos se tekee järkevästi. Ravinnetarve tyydyttyy helposti. No, sitten kun energiakin on tankattu tarpeeksi, niin kylläisyyssignaali toimii ja ei tarvitse syödä yhtään liikaa. Ja se johtuu just siitä, että se ensin täyttyy ravinnetarve, ja sitten vasta energiatarve, kun ruoka on oikeeta. Mä en edes muista, että mulla olisi koskaan ollut ähkyä karppiruoka-aikaa. No, kun ruokavalio muutetaan, niin tulee vierotusoireet. Kroppa on ollut hiilihydraattiravinnon liki 60 vuotta. Lähinnä pientä päänsärkyä, jomotusta, janoa, pissaa, juoksua ja niin edelleen. No, ne oireet hellitti paris viikossa, kun muisti juoda tarpeeksi vettä. Ja suolaa. Suolaa pitää ottaa. No, me tiedetään, että viranomaiset ei nyt tykkää tästä puuhasta ollenkaan, mutta tilanne on niin, että kun hiilihydraatteja ei enää syökkä niin paljon,
niin elimistö lähtee erittää suolaa pois. Ja toisaalta sit suolaa ei tule enää leivästä, mistä se normaalisti tuli. Niin nyt täytyykin sitten ruokaan lisätä suolaa ja silloin tällöin jopa juomaveteen. Ja sitten selviää aika mukavasti siitä hommasta. Sitten rupesi alkoi hiljalleen näkyä tuloksia. Siinä meni joku muutama oikeastaan ensimmäisen kuukauden aikaa jo rupesi tuntua siltä, että olo on selvästi parempi. Paino lähti hiukan putoamaan. Verensokeri alkoi asettua. Aamumittaukset oli mukavampia, kun lukemat oli pienempiä. Nuppi rupesi selkeytyä. Eli se masennus, mikä oli vaivannut, niin se rupesi hiljalleen hiipumaan, poistumaan kuviosta. Polvesta loppui nivelkivut, mä pystyin kävelemään, käyttämään portaita, rupesin töissä käyttämään portaita, jätin hissin. Ja sitten sisäpuoli päästä alkoi työstää semmoisia asioita, että aikaisemmin ei olisi uskaltanut edes tehdä. Ei olisi uskaltanut ryhtyä, koska masennus esti sen. No, sitä lääkärin määräämää insuliini, statiini ja verenpaine lääkearsenaaliin mä en sitten koskaan käynyt hakemassa. Mä luin paljon kirjallisuutta karppauksesta. Esimerkiksi Heikkilältä ilmestyi sopivasti diabeteksen hoito ruokavaliolla. No, siellä taas tää lääketieteellinen biologinen puoli on mun mielestä kohtuullista. Ja asia Heikkilän kirjoissa, mikä häiritsee vähän, on tällainen viha, tai en tiedä viha, mutta pieni katkeruus kuitenkin siitä, miten häntä on käsitelty, ja sen ymmärtää kyllä. Toisen ajatteli, ei ole jo helppoa. No, Ruotsissa tämmöinen Anders Enfeldt on hyvin suuri vaikuttaja tässä ruokavaliossa. Ja häneltä tuli semmoinen kirja kuin Ruokavallan kumous, joka sitten käytännössä niin kuin selitti sen tieteen tässä homman takana. Westmanilta luin, siellä oli muitakin tekijöitä, Folek ja Fini. Ja uusi Atkins, uusi sinä. Ja sitten Fernholmilta tuli Totuus hiilihydraateista. Ja nämä on sellaisia tärkeitä kirjoja, ne on suomenkielisiä. Suomeksi käännettyinä jo kertoo oikeastaan tämän koko perustan, mikä tässä on. Kaikkien sanoma on samansuuntainen. Ihmiskeho paranee monista metabolisista ongelmista, kun hiilihydraatteja vähennetään. Kun hiilihydraatit otetaan lähinnä kasviksista ja vastaavasti rasvan osuutta lisätään, kun se energia tarvitaan kuitenkin. Mieluummin energia rasvasta kuin sokerista. No sitten kesällä 2011 mun pitkä sokeri näytti asettuneen tarpeeksi alas. Tuntui siltä, että nythän tää on hoidossa tää tauti, ja niin kuin se itse asiassa olikin. Sitten mä pyysin, että Janumetti vaihdettaisiin tavalliseen diformiiniin, joka on ihan tavallinen metformiinilääke, ja lääkäri suostui. Mä hain sitä vain 1-200 tabletin satsin, ja kun se oli syöty, mä olin sitä mieltä, että eiköhän tää lääkkeen syöty nyt ollut tässä. Mä olin päässyt eroon diabeteksessä käytännössä 1,5 vuodessa vain vaihtamalla ruokavalio. Suositeltu terveellinen runsas hiilihydraattinen ja niukka rasvainen ruokavalio johti mun kohdalla ihan täydelliseen metabolisen katastrofiin, diabeteksen syntymiseen. Ja kun mä tiesin, mikä on sukurasitus, mä en halunnut sen. No, viranomaisten mukaan tämä karppaus tai nykyisin ketoruokavalio on vaarallista. Mutta mikähän siinä on, että tällä mä voin paremmin. Mä olen selvästi paremmassa kunnossa kuin ikinä 10 vuoteen. Labraton kunnos, pitkä sokerikunnos. Ei voi ymmärtää, että tämä on jotenkin vaarallista. No, nyt se meni muutama vuosi, mutta mä olin vähän sitä mieltä, että pitää vähän painoa yrittää saada vielä alas, että mun paino oli laihtuminen tapahtui kuitenkin kovin hitaasti.
En tiedä, onko se tuo kilpirauhanen vai mikä siellä häiritsee, mutta se lähti liikkeelle siinä 115 kilosta, noin. Se on se ensimmäinen, missä mä kävin vaalle. Silloin mä olin jo, silloin tuntui jo selvästi, että nyt paino lähtee. Mä en tiedä, mistä lähdettiin. 9 kuukauden jälkeen paino, siis silloin kun mä totesin, että nyt tämä diabetes on hoidettu, niin mä painoin noin 105 kiloa. Eli kymmenkunta kiloa nyt kuitenkin lähti. Ja sitten siitä noin 5 vuoden kuluttua se oli pudonnut tuohon sataseen ja sitten jämähtänyt niin kuin 100 kiloa. Ja kyllä se nyt 108-senttiselle miehelle on vielä ihan liikaa. No sitten tuossa reilu vuosi sitten mä vähensin hiilihydraattia niin, että pistin aika tiukemmaksi. Että sieltä jäi kaikki käytännössä porkkanat ja muut tämmöiset, missä vähänkin on no, tärkkelystä, niin jätin ne kokonaan pois ja sen seurauksena sitten lisäsin jonkun verran proteiinin osuutta, eli lihaa ja juustoa ja kalaa. Ja käytännössä kävi niin, että mun hiilihydraattimäärä jäi jonne 5 energiaprosenttiin. Proteiinin osuus nousi jostain 15 tai no sieltä main 25 energiaprosenttia ja loppurasvan osuus on edelleen noin 70% energiasta. Tällä systeemillä sain sitten paino hiljalleen putoamaan 95 kiloon tässä tämän vuoden kesään mennessä. No, ikä tuo. Vanhalle miehelle rupesi tulee vanhan miehen vaivoja. Eturauhanen alkoi suurentua. No se oli jo tiedossa pitkän aikaa sitten, 10 vuotta sitten, ja oikeastaan silloin samalla, kun todettiin se diabetes, niin jo silloin lääkäri oli sitä mieltä, että pikkasen on alkanut kasvamaan. Haittaa siitä ei varsinaisesti ollut. Mutta nyt vajaa vuosi sitten mä sain, kävi tulehdus, ja sen jälkeen se rupesi haittaa yöuni. Piti juosta vessas kerran pari yössä, ja sehän ei unen kannalta oikein hauska juttu ollenkaan. No sitten urologi teki diagnoosi ja tähysteli vieläkin. Se ei ollut kiva. No syöpää ei löytynyt, kylän suurin eturauhanen kyllä. No ei muuta lääkitys käyntiin ja pari viikon päästä kun mä herään yhtenä aamuna sängystä, niin mä en enää kävele. Tai se ainakin koskee ihan pirusti. Mulla on kihti ollut pitkän aikaa ja se oli iskenyt monen vuoden tauon jälkeen, siis karppaus oli parantanut mun kihtioireet pois, mutta nyt tää lääke, tamsulosiini, aktivoi mun kihdin. Ja se johtui siihen, että mä olin sitten lähes liikuntakyvytön. Normaalisti se oli mennyt viikossa parissa, se kihtikohtaus ohi, parantunut. Nyt ei mennyt. Eli siis tää lääkkeen aktivoima kihti oli tosi pitkäikäinen, se kesti 2 kuukautta. Ennen kuin se meni oireettomaksi. No mistä mä tiesin, että se johtuu siitä tamsulosiinista? No sitä ei löydy siitä käyttöohjeongelmista, mutta se löytyi netistä. Englanninkielisesti täytyy löytyä, eli sieltä oli sama ilmiö todennut moni muu. Ja silloin mä olin varma, että tää on se syyllinen tähän kihtiin. Ja minä en sellaisia syyllisiä kattele. Joten lopetin lääkkeen välittömästi. No se kihtivaiva tosiaan oli hyvin pitkä. Pari kuukautta meni ennen kuin oireet hellitti. Mutta eipä niitä sen jälkeen sitten enää ollutkaan. Sitten taas keväällä 2018 netissä oli alettu kohista kovasti uudesta villityksestä, eli karnivoorista, liharuokavaliosta. Ideana on syödä vain eläinperäisiä ruokia, siis englanniksi eat meat, drink water. No eläinperäisiin ruokiin nyt lasketaan kaikki lihat, eläinrasvat, maidot, kermat, ehkä maito ei niinkään, mutta kermajuustot ja niin edelleen tällaiset. Voi. Sen sijaan eläinperäistä ruokaa ei ehkä ole hunaja. Sitten
tämä karnivuori oli käsittämättömästi parantanut ihmiset moninaisempiin vaivoihin, lähinnä kaiken maailman nivelvaivoihin ja tietysti, koska se on ketoruokavalio, eli siinä hiilihydraattia on hyvin vähän, niin se ilman muuta hoitaa myös muitakin metabolisia ongelmia paranee. No mullahan ketoruokavalio oli sinänsä niin kuin hoitanut nämä ongelmat melkein pois, mutta eturauhaseen sille ei näyttänyt olevan mitään tehoa. Ja päivät oli nyt sellaista, että tunnin välein sai juosta vessas ja sitten tiputteli. Eli siivuat sit lattiaa ja pöntön reunoja. Ei ole kivaa. Kannatti yrittää, lähtisikö karnivoorille. Olisiko tää se, antaisiko tää tähän mitään. Elokuun alusta aloitin karnivooriksi. Oikeastaan mä niin kuin yksinkertaisesti vaan vähensin siitä mun ruokavaliosta kaikki rehut pois. Paitsi kahvi. Se on ainoa kasviperäinen tuote. Ehkä jotain pippuria tai muuta, vähän maustetta mukaan, mutta että muita kasvituotteita en käytä. No sitten, tällä hetkellä mä syön kahdesti päivässä noin 2,5-400 grammaa rasvasta lihaa kerralla. Siis kahdesti päivässä jo. Kalaa, lihaa, kalaa, juustoa, kananmunia joskus broileri. Eikä se estu kalliiksi. 600 grammaa naudan 20% purkeiden lihaa. Se riittää mulle päiväksi. Maksaa alle vitosen. Tämän paras puoli on se, että kun lihassa on kaikki tarvittavat ravinteet, ihan oikeasti, niin se ravinne tyytyväisyys tulee, kun syö, ja ei tarvitse syödä ähkyä. Mulla, ja nälästä ei ole mitään tietoakaan. Helposti voisi venyttää kokeilla. Kokeilenkin vielä, nyt en ole vielä siirtynyt, mutta tulen kokeilemaan vielä, pelaisiko yksi ruoka päivässä. Mutta että toistaiseksi olen ollut tässä kahdessa, koska tämä näyttää sopivan mulle, mun fysiikalle. No mitä sitten on tapahtunut tämän 3 kuukauden karnivuorina aikana? Aamusokerit mulla oli yleensä siinä 6 huijakoilla, vähän yli, joskus jopa 7. Tuli tämmönen niin sanottu aamunkoittoilmiö. Nykyisin aamuveren sokeri on 5 ja 6 väli, eli selvästi parempi kuin aikaisin. Kihti on oireeton. Mun paino on pudonnut 95-89 kiloa. Ja tää putoaminen näyttää jatkuvan. No entäs se eturauhanen? No. Toissa yönä nukuin 11 tuntia kusematta. On aika tyytyväinen. Eli se ei enää häiritse, se ei sotke mun unirytmiä. Eikä herätessä ole mitään varsinaista hätää sinne pöntölle. No nyt monet tietysti kysyy, että no mitä, tuleeko keripukki? No ei tuu. En tiedä ketään, joka olisi saanut liharuokavalion keripukin niin, että se on ihan höpöä. No sitten toinen väite on, että no, saatko C-vitamiinia tarpeeksi? No mä luulen, että saan, koska mitään semmoista puutostilaa ei muutenkaan ole. Eli nyt kun ei syö hiilihydraatteja, niin ei se C-vitamiinia tarvikaan niin paljon enää. Sitähän tarvii lähinnä niin kuin estämään viljan ja leivän ja sokeri aiheuttamia ongelmia. No joo, on tästä haittaa. Joutui käydä ostaa uuden mustan puvun. Kun edellinen oli suurenneltu. Edellisen kerran, kun tarvii mustaa pukua, niin se oli suurenneltu sinne 115 kilon mittoihin. Mä olin vähän pieni siinä. Tässä oikeastaan mä en halua sen, kun oikeastaan kaikki oli tässä, mitä mä haluan sanoa. Tällä kertaa mä teen ehkä näitä videoja lisää ja jossain vaiheessa tarkoitus on selittää vähän, että mikä tämän takana on, miksi tämä toimii. Tai sitten vaan tyytyy tähän, minulta tämä toimi. Mutta sitä, että toimiiko se kellään muulla, ei voi tietää, se pitää itse kokeilla. Eli tässä hommassa
Jos haluaa lääkkeitä elämään mahdollisimman paljon pitkälle, akuuteissa tilanteissa tietysti hoito on ihan okei, siihen en puutu, minusta se on aina ollut ihan niin kuin selkeä. Mutta nämä krooniset taudit, niin ei nämä kyllä ole mitään statiinin pulaa. Kyllä se vika on niin kuin siinä, mitä me syödään.